Joo, kuvaa. No niin, hei vaan. Mä oon Iida-Maria ja tässä on Aini. moi. Ja nyt tässä saatte ohjeistuksen Become a Dancer-tunnille. Elikkä tänään me näytetään teille läppärit ja sitten noi isolaatiot. Sitten käydään läpi ne tarvittavat liikkeet, mitä tarvitaan niihin pääkoreografioihin, joita on 2. Ja me näytetään myöskin ne liikesarjat, että voitte sitten myös itse opetella ne ennen kuin alatte tekemään niitä omia biisejänne. Ja ne finaalibiisit on siis meiltä, saatte nähdä ne aivan juuri. Mutta ensiksi aloitamme ja teemme teille lämmittelyn ja isolaatiobiisit, jonka jälkeen käymme sitten niitä liikeratoja läpi. Kiitos, olkaa hyvä. Yes. Get jazzy on one that night that you get on. International. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. Cause I know what that girl in me. New York to LA. I got that 6 cents on my passport. We make it hard to live. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is me, you. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Get jazzy on me. You know the words in my songs. Know I'm not English. Our conversations ain't long, but you know what is. I know what that girl in wants. London to Taiwan. Got lipstick stamps on my passport. I think I need a new one. Been around the world, don't speak the language. But your booty don't need explaining. All I really need to understand is me, you. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. Talk dirty to me. She was all in me, okay. You can make us say 3 or 4. Oh, yeah. Those good dinners close for G's. Sold out wings, you can suck no pay. Älkää kuunnelkaa sanoja. Tässä pitää asiakkaille höpöttää paljon. Paljon pitää höpöttää. Hyvä. Joo. Tuleeko se putkeen? En mä tiedä.